Meillä on saapunut tänne haastatteluun tämmönen postin pitkäaikainen työntekijä. Näyttää vähän siltä, että teillä on työtehtävät lisääntynyt. Täh? Niin, että näyttää vähän siltä, että teillä on työtehtävät vähän lisääntynyt. No siis niin, sen mä nyt sanoin, että nyt on lisääntynyt. Onhan sitä vähän enemmän kuin ennen, mutta niin, kyllä me tässä hyvin mun mielestä ollaan pärjätty ja kyllä me niin saadaan tavaraa hyvin liikkeelle. Väistä! Teillä on tullut tämmönen uusi postinjakelukärry. Voit sä kertoa siitä vähän enemmän? Siis joo, tää oli tosi hyvä juttu. Ne tuli, että siis nyt me pystytään leikkaamaan nurmikkoakin ympäri vuoden. Että niin kun se nopeuttaa kyllä niin kun kaikessa toiminnassa. Mutta siis eihän täällä nurmikko kasva talvella. Kasvaa se on tuolla lumen alla kuitenkin. Ei se sieltä häviä mihinkään. Eli tämä on semmoista ennakoivaa. Joo, nimenomaan juuri näin, että niin, sillä me päästään sitten tilauskannan edelle koko ajan ja näin me saavutetaan sitten se jatkuva tuottavuus. Joo, mä voin nopeasti kertoa mun kärrystä vähän, niin ja tässä on 15 kW LED halogeenivalot. Näkee tyynellä yölläkin silleen hyvin nurmikot ja neliveto korkeussäädettävä alusta. Saahan nurmikon tynkä oikealle korkeudelle. Sitten tässä kulkee postit kätevästi. Saahan paketit siinä onkin joulupaketti varmaan jäänyt vähän, mutta eihän tuosta niin joulustaa kuin 2 kuukautta. Ja sitten niin navigaattori, niin se on pakollinen näissä ajovehkeissä, että me löydetään perille sillä lailla niin. Plus sitten on katuharja, että siinä me lakastaa rappus, että kannukset pääsee liikkeelle. Semmonen se on. Se on hyvä. Joo, tänne se nyt se navigaattori sitten näytti, että tänne se on sitten vietävä posti. Täällä ei varmaan ketään kotona. Päätään sitten ton tohon. Siitä se löytyy.